Me ollaan Turun satamassa. Ollaan purettu yksi samanlainen laiva ja nyt puretaan toista. Meyerin Turun telakan tämmöisiä koneikkoja. Ja tää on tämmöinen erikoinen ja ainutlaatuinen projekti, jossa on vaadittu paljon suunnittelutyötä ja yhteistyötä kaikkien meidän niin kuin osallistujien kesken. Eli kollit on tämmöisiä epäsymmetrisiä, joissa painopiste vaihtelee ja ne on hyvin herkkiä, eli ne täytyy saada ehjänä purettua, jotta ne pystytään sitten toimittamaan eteenpäin. Ja me ollaan aika paljon nostettu uusia ja erilaisia nostovälineitä, joilla pystytään sitten monipuolisesti nostamaan kolleja riippumatta siitä, mitä se vaatii. Et pystytään joustavasti muuttamaan sitä nostosuunnitelmaa, jos tarvitsee. Meillä on täällä laivassa meidän oma nostorinkuljettaja. Sitten meillä on meidän ahtaajat, jotka kiinnittää ja irrottaa lastin. Sitten meillä on hitsarit, jotka poistaa tuolta kiinnityksiä. Ja sitten meillä on paikalla työnjohtaja ja toimitusjohtaja Kimmo Iljin, joka sitten valvoo purkua ja varmistaa, että kaikkien nostetaan turvallisesti. No niin, tässä ollaan Meyerin toisen laivan purkauksen ääressä ja nyt on saatu purettua kannelta tavara pois ja mennä siirrytään ruumaan purkamaan loppuja kolleja ruumasta yksi ja jatketaan sitten kakkoseen ja kolmoseen. Ja homma on tähän mennessä mennyt ihan suunnitelmien mukaisesti, että nämä vaatii aika tarkkaa suunnittelua, jotta päästään siihen tilanteeseen, että voidaan suorittaa se itse nostotyö. Laiva tuli yöllä ja aloitin purkauksen heti aamusta ja jatketaan iltavuoroon ja tilanne sitten päivittyy, kun nähdään vähän, miten purkaus etenee.